Vuoden 1994 Suomen Cup-mestari TPS-paidassa Tom Enberg. Mukava nähdä pitkästä aikaa täällä Turussa. Kerrotaan vähän TPS-aikoista. Tulit aikana nuorena poikana tuolta Hangosuunnasta tänne Turkuun. Joo, tulin tänne opiskelemaan ja sattui menemään hyvin silloin Hangossa kakkosdivarissa. Silloin pääsi vähän kokeilemaan tänne ja kun meni hyvin, niin sai sitten sopimuksen ja sillä tavalla sitten pääsi mukaan tähän Tepsi-organisaatioon. Kyllä on hyvät muistot täältä ja mielellään tuun aina tänne takaisin katsomaan pelejä. Kiva kuulla. 94, tämän TPS-ura varmaan ehkä yksi suurimpi huippu, kun tuli tuo Cup-mestaruus. Se tuli makealla tavalla HIK-katu Helsingissä. Joo, kyllä on ikimuistoinen tapahtuma, että stadionilla oli paljon väkeä ja vielä HJK:ta vastaan, joka nyt aina on ennakkosuosikki. Lyötiin ne siellä, niin mikä se makeampaa. Sulla on varmaan makeet muistoja kanssa helsinkiläisen seura Finpasta. Jos sä nyt väärin muistaa, niin oli knalli päässä erään liigaottelun jälkeen 4 maalia. Joo, se kyllä muistuu mieleen kanssa, että vastassa oli sellainen Kari Rissanen, joka silloin oli vakio maajoukkuekalustoa ja yritti pitää, mutta ei oikein pysynyt perässä. Ja siinä sitten kaverit jeesas aika hyvin, niin 4 maalia tuli todellakin. Joo, se varmasti täällä Turussa hyvin muistaa. Miten hei, TPS aika loppu, sä opiskelit tuossa akademissa ja lähdit takaisin tuonne kotikaupunki Hankoon ja sä oot pelimies edelleen. Joo, kyllä mä yritän pitää itsestään huolta ja mikä sen hauskempaa, kun jalkapallon parissa saa vielä olla mukana, niin pysyy kunnossa. Mites hankolainen jalkapallo? Hangosta on paljon tullut Turkuun aina pelaajia. Me laskettiin jo ton Åkerlundin Allen kanssa, että sieltä on yli 10 liigapelaajia tullut tänne. Mutta miten Hangon jalkapallon tilanne tällä hetkellä? Hikkinen kävi hakemassa vähän vauhtia tuolta alempaa. Se oli jossain vaiheessa toi liiga nousukin aika lähellä. Joo, ykkösdivarissa pelasivat silloin mä olin täällä, mutta sit tuli niin kun taloudellisia vaikeuksia ja tänä päivänä pelataan kolmosdivaria ja itse on vielä mukana. Mut suunta ylöspäin. Joo, näin toivotaan. Nuoria pelaajia on tulossa taas lupaavia, että toivottavasti joku niistä tulisi jopa Turkuun asti. Tom Enberg, tässä on kohta mestareiden, Suomen mestareiden, Cup-mestareiden tämmönen juhla lounas, niin ei muuta kuin oikein upeita iltapäivää täällä Turussa ja oikein hyvä jatko sulle. Joo, kiitoksia paljon. TPS-legenda Mika Walldén. Täällä Turussa Veritasstadionilla kokoontuu nyt tepsiläisiä Cup-mestareita, Suomen mestareita. Sä oot täällä joukossa itse oikeutettuna mukana. 94 Suomen Cup-mestaruus. Sulla oli iso rooli silloin kentällä. Joo, kyllä siinä oli. Tuli oma maalikin tehtyä ja pistettiin peli tiukaksi. Mä muistan, että sanoit silloin, kun klubi kavensi kahteen yhteen, että tuosta takamuksen kautta palvelin sisään, että yksi laukaus tuli kohti sen jälkeen vielä, koitit väistellä. No vähän niinkin oli, että kyllä siinä vähän alkoi jännittämään. Sä oot Lohjalta alun perin kotossa. Kerro vähän, että miten sä loppujen lopuksi löysit tien tänne Turkuun ja TPS-paitaan? No mä olin 3 vuotta HJK:ssa ja sitten peliaika jäi aika vähille, niin Tepsistä tuli mielenkiintoinen tarjous. Ja täällä olisi peliaikaan tarjolla, niin tänne sitten, ja en ole katunut. Isossa roolissa pelasit. Täällä Turusta on tullut muutenkin sun kotikaupunkissa. Kyllä näin on, että hyvin on viihtynyt täällä. Tuolla aika kovin jätkiä tulos samaa lounaspöytään. Tässä on pelkkiä mestareita. Millä fiiliksellä tuonne sekaan? No kiva se on mennä muistelemaan menneitä ja kuunnella vanhemmilta vähän niiden kokemuksia. Kiitoksia Vallu ja oikein hyvää iltaa. Kiitos samoin.